24918. Se on -2. Raskas työviikko Asunto Oy Kolarin Riemuliiterin työmaalla alkaa olla takanapäin. Tänään on viikon viimeinen työpäivä. Tervetuloa Suomen Lapin perustajien matkaan. Muottikirvesmiehet tekee mestareille tämmöisiä källejä, että ne kasteluttaa sen tällä pahalla. Vanhat timpurit on äärimmäisen hyvin rakentanut kohteen. Vankasti honkapilareista. Mä sanon sitten. No niin nyt. No niin, meillä on tänään purkupäivä. Torstai. On toivoa täynnä, niin sanoo joku viisaat. No meille se on koti- ja lähöaika myös iltapäivästä. Tässä on hyvin nukuttu yön jälkeen, niin marjassa ei ole käyty viime yönä, kun on ollut vesisatteita ja tämmöistä. Ja alkaa jo pientä turnausväsymystä olla havaittavissa. No niin, tässä ei nyt muuta hommaa ole, kun meillähän eilinen valo on kuivunut. Se on aika jees. Niin ruvetaan ottaa lukkua irti ja sitten voidaan katsoa, että minkälainen meillä on tämä sivupinta tuossa eilisessä malussa ollut. Ja nämä alanaulathan meillä on 3 täällä ja ne on kotkattu. Nyt meillä on, se on tuo 3 naulaa just sopiva, 2 se venähtää. 3 on minimi. Näyttää hyvältä. Ja on hyvä. Ja tosiaankin niin, tästä kun pyyhitään tämä reuna pois, sitten se tulee se alaohjauspuu tähän. Sittenhän tulee yleensä kyprokki, tuulensuojalevy, leijonalevy tai sitten Suomi, Finlanti tai kyprokki, mikä se nyt onkaan. Sittenhän siihen tulee, tännehän tulee sitten noin 40 millin tuuletus monesti. Riippuu talon korkeudesta, jos on matala, niin saattaa olla pikkusen pienempi. Mutta ja sitten tulee 3 senttiä ulkoverhouslauta tulee tähän eteen. Että jos tästä lähtee vaikka tuommoinen pikku palanen, niin sehän ei ketään haittaa, kun se jää piiloon. Tietenkin sieltä voi periskoopilla sitten, kun se talo on valmis, niin kattua noita, mutta sekin tarvii vähän valvua ja työlästä ja tuskin sinne kukkaa koskaan kattua. Väliseen on tänään tarkoitus tehdä ja US loppuu. Se on muotistettu jo. Ja sitten tuo muutama viiksi otetaan tuonne taakse, jos keretään. Kyllä tässä alkaa vähän olla jo turnausväsymys ja koti-ikäväkin rehellisesti voi sanoa, niin sitäkin on havaittavissa. Että kyllä tältä niin kotiakin tykkää lähteä. Nyt pääsemme tutustumaan tarkemmin Riemuliiterin työmaahan työmaamestari Topiaksen matkassa. Hei, tervetuloa tänne Sikla Oyn Kolarin työmaalle. Ollaan Riemuliiterin legendaarisella tanssipaikalla ja rakentamassa tähän uusia, moderneja, puurakenteisia rivitaloja. Vajaa 1000 neliön puurakenteinen talo on purettu tästä pois. Se on ollut tanssisalina. Monotansseja ja erilaisia puurotansseja ja muita tanssilajeja täällä tanssittu. Ja ihmiset on sitten ollut kohtaamassa toisia niin viihteen kuin urheilukin parissa. Että ollaan semmoisella legendaarisella työmaalla. Ja tämä on rakennettu 70-luvulla noista Metsähallituksen parakeista, 2 parakista ja myöhemmin sitten 3 tai jopa 4 otteeseen laajennettu. Ja nyt sitten tullut meille Sikla Oylle purkukuntoisena ja tähän rakennetaan 12-asuntoinen rivitaloyhtiö Asunto Oy Kolarin Riemuliiteri. Vanhat timpurit on äärimmäisen hyvin rakentanut kohteen. Vankasti
honkapilareista ja sitten siitä on noilla kehärakenteella se tuonne jatkettu. Siinä on kattopalasista pienet palaset, ne on vankasti käsityönä tehty äärimmäisen hienosti. 21 tonnin kaivuri meillä tuossa ollut purkamassa ja purkukoura siinä, niin meillä muutama otteeseen vehkiät hajosi siinä ja kun sitten alettiin repimään noita kattokannattimia pois siitä, niin nuo kaivurilla kun otti kiinni siitä, niin ne räjähteli ne tolpat tuolta ulos. Että meillä piti tarkkaan miettiä, että miten me saadaan ne asiallisesti ja turvallisesti alas sieltä ja hoidettiin se pois. Me ollaan valittu Perustava Oy tähän sitten urakoimaan vahvaa ammattiosaamisen ja huolettoman toiminnan vuoksi. Ja nyt kun tässä ollaan työmaalla pyöritty, niin vakuuttaa kyllä ammattitaito ja osaaminen äärimmäisen hyvin. Siinä on jonkun verran muuten asiasta vielä poiketen purkujätettä. Viedään metallikierrätykseen ne. Ja siinä on ilmastointi ja kattorakenteet kaikki. Ja joitain teräskannattimia myös sinne kerätty. Paikkana tämä omasta mielestä on äärimmäisen kaunis. Ja aikanaan kun tähän on edellinen omistaja tullut, niin se on ostanut tämän kolarin kauneimpana paikkana. Ja mie pidän tätä edelleen. Ja meillä tulee tähän nämä talot. Siinä tulee A-talo, B-talo ja miehet tässä muutittaakin jo B-taloa hyvää vauhtia. Ja näkymät tulee olemaan aivan loistavat rakennuksista. Että puurakenteiset rakennukset tulee tähän asuinkäyttöön paikallisille sitten. Nyt ollaan niin rakennuksen takapihalla ja maiseman näkymällä. Äkäslompolon järvi näkyy sitten tuolla puitten takana lievästi vielä. Ja nythän kuitenkin ollaan perustusvaiheessa vielä rakennuksen pihatason alapinnassa, josta sitten ylempään näkyy asioita tarkemmin. Meillä Perustavan kanssa on mennyt hommat äärimmäisen hyvin. Mulla ei ole tarvinnut hirveästi puuttua toimintaan, että näytetty rakennuksen perustuksen yläpään korko ja siitä on sitten asiat hoidettu ammattilaisten toimesta äärimmäisen hyvin. Että minusta on mukava seurata, että miehiä ei tarvitse millään tavalla ohjastaa. Että siinä käy enemmänkin niin, että varmistetaan asioita, joissa on muutamia kysymyksiä ja haetaan yhdessä ratkaisuja. Niin kuin tästä näkee, niin tähän on timpurilla äärimmäisen mukava tulla asentaa elementit perustuksen päälle. Meillähän oli tänään taas niin paluhaa ollut kovasti tapetilla. Joka päivä pitäisi vallaa. Kaikki aina sanoo, että valakaa joka päivä. No, mehän tänään on sitten, että me suunniteltiin, että valetaanpa tuosta nuo väliseinät. Sitten tuonne se ulkokierto loppuu ja tuo 1 viiksi. Mutta nyt kun tässä on alettu kassaille ja alettiin soittaa tuonne Maurille asemalle, että miten sulla se semupuoli siellä, että viihtitkö nää tänään meille toimittaa ja mihin aikaan, niin sehän olisi kello 5-6. Ja pientä turnausväsymystä. Sitten on vähän rapulaolokin tästä hommasta alkaa olemaan. Mieli ei ole ihan viilis, niin ihan täkyy 10. Mutta ois me valettu, jos me olisi saatu se massa ajoissa, vaan kyllähän se alkaa tuntumaan, kun tässä on 3 päivää otettu ihan löysä pois niin sanotusti ukkoista, niin runkoahan se lyö. Ei mekään olla mitään semmosia MacGyvereita tai Schwarzeneggereitä. Toki pojilla on eri niillä on oikeat kemikaalit siihen hommaan, mutta me ollaan menty tuolla ruisleivällä ja ihan tuollaisella vissyllä. Vissyssä ehkä loppuu potku. Mutta näillä mennään. Tänään purettiin. Tehdään nämä valukuntoon. Tähän nämä 3 seinää. Jukkala kun kassaan tuonne noita J-kirjaimia ja se sanoo, että onko tässä järkeä vai ei, niin minä sanon, että onhan siinä järkeä ja ei. Että se on vähän niin kuin sulle tehty, kun nimihomma, kun J-kirja ja Juke tekee ne, niin se on vähän niin kuin sille myyty.
Tehdään kohteeseen nyt mallikatselmuspöytäkirja yhdessä tekijöiden kanssa ja tarkastetaan korko, mitta ja tietyt mittapisteet ja todetaan, että se on toleranssissa ja hyvän rakennustavan mukaan. Niin asiat on hoidettu niin kuin on sovittu. Ja nyt lähdetään rakennusta mittoja katsomaan, päämittoja. Eli täältä tämä mitta. 13.090 on koko pitkä hännän päähän ja meillähän tämä näyttää 0,94. Se on 4 milliä on tämä toppuri antanut nyt periksi. Eli se on speksien mukainen. Ja tämä on 238, niin tämä on 240. Eli se on 2 milliä venynyt tämä tässä. Sitten kun aletaan katsoa tälle seinälle korkumaailmaa, niin se on -2. -2. Se on siinä nollassa. Tässä on tärkeää, että tikku on aina suorassa, kun tätä tarkistaa. -2. Nyt katsotaan tämä rakennuksen koko mitta. Se on 24918 muistaakseni. – 24918. No niin, se on 20. Eli se on 2 milliä pitkä sitten tälle korkomaailmaa. 0, 0, 0, 0. Tässä on sitten Antti semmonen homma, että kato, muottikirvesmiehet tekee mestareille tämmöisiä källejä, että ne kasteluttaa sen tällä tahalla. Tästä katsotaan vaikka tuohon päähän. Tuossa missä on tuo viti. Pikkuheitto nollassa. Ei oo heitto. 233, mitä? 27335. Niin paljonko se heittää nyt? 0. Niin. Tarkastusmittaus on suoritettu ja me mitattiin korkoheitot. Saatiin tulokseksi plus/- 2 milliä. Ja mitattiin ristimitat ja kaikkien näiden lokeroiden etäisyydet ja linjat ja me saatiin äärimmäisen hyvää tulos. Ja tosiaan tässä on tehty nyt mallikatselmus tälle A-rakennukselle ja meillä on 2 muuta samanlaista rakennusta, niin muottikirvesmiehet voi jatkaa saman mallin tämän ja verrata sitten mittoja tämän mukaan. Tuossa kato, pojakki ihmetteli ja mestari ihmetteli, että mistä mä aina tiedän nämä. Mulla on aika tarkka aikataulu näissä ja mä sanon, että maanantaina valetaan sen verran ja tiistaina sen verran ja näin päin pois niin, ja 2 viikossa valmiiksi, niin mullahan ei sillä ole mitään hätää, kun mähän näen aina tuossa, kun menin mökille nukkuu, niin mä näen niin yöllä. Näen niin seuraavan päivän tapahtuman niin uneensa. On se mukava, että pääsee jo kotiinkin välillä. Ja ensi viikolla takaisin. Kotimatkalla muijat heittää perunoita. Sillä on potut tulos. Sehän tässä kaikista hauskinta, että me tullaan ensi viikolla tänne takaisin. Niin. Joo, se olisi mennyt niin mörkötouhuksi se ja itsekin vähän pelkään noita kummituksia, niin ei uskalla. Mehän ollaan kuule sieltä Lompolosta tultiin kotiin. Markku lähetti sitten vaksia, että lähtekää välillä rentoutumaan niin Särkänniemeen. Niin minä sanon, että no minä tuun heti. Mun pitää kartasta katsoa, että mä en tunne sitä seutua sen verran hyvin. Niin mä sitten tulinkin tänne ja mullahan oli nämä vehkeet täällä, niin kyllähän nämä on aika järreitä. Tässäkin on tornado nyt minkä alla. Mä oon vuodelta 2001. Tämä on 20 vuotta ollut. Niin kun mä mietin näitä perustuksia, mullahan heti tulee harmaa alue mieleen ja harmaa hauska tässä perustuksessa. Ensinnäkin, että mitähän täällä on sisällä, niin sehän ei ole vaikea rauta. Siellähän on rautaa ja paljon tolkusta. Tässä on vähän tämä kutistumaton saumamassa, niin tämähän on vähän pehmentynyt, mutta tuo on ihan normaalia. Kyllähän se siinä kestää, se on 20 vuotta ollut. Niin
mä en oo sitten, sain Markulta noita ruokalippuja. Mullahan meni siellä 2 viikkoa Lompolossa, niin meni nuo lihakset ketosiin. Eihän siellä ollut kuin savuporua ja suolakallaa, niin täällä on sitten saanut hyvin syötyä. Niin kyllä tässä oli niinku hyötyä tästä reissusta, että ei tämä huono ollut. Että kyllähän niinku perustavaa osaa tämä tavallaan viihepuolenkin tässä niin osaa hoitaa hyvin tämä, että välillä pitää rentoutua. Kauheessa sumussa Kittilän tiellä Antti joi kahvia kupista. Sillä taas tarvitsi viineridiellä, kun mouraisi niin maahan pohjassa. Ainut, että kuvien mukaan tehdään. Oli tuolla Lidlissä sen verran pitää mainosta ja ohjelma sisältää tuotesijoittelua. Pelottaa huutasen tämän suokona. Pelottaa, että käykö pian suokoot niin lähellä. Kiitos Antti, kun pelastit meidän päivän. Antti pelasi meidän päivän. Kyllä tämä ihan vaikuttaa ihan jees. Tämä on ihan hyvää tavaraa. Tämä kyllä tonne pohjalle menee ihan täysin. Niin kuin asema on ollut kilometrin päällä. Tämä on vähän niin kuin joulupukki käy. Että minkä näköinen siellä on avattu paketti. No, olisiko se ehkä 7,5 Miikka? Vesu heitti 8, kyllä se meille riittää. 10 meillä on täältä tuttu hakemaan. Ei meillä enää vastaa, tuo puuttuu koko ajan. Näissä voi sitten kans niin vähän tahtia lyö, jos käy elämä kovin pitkäjakoiseksi. Me ollaan päivän valut saatu tehtyä ja nyt lähdetään kämpille nukkumaan. Let's go together.